Karakoru, mistä ajoi Pekingiin orillaan. Ha! Huh! Ha! Okei, mä oon valmis nimittäin. Älä naura Idols-haaste osa 2 lähtee tästä, eli taas kerran tsekataan koelauluja, mitkä ehkä sitä ihan parhaimmasta päästä kuitenkaan välttämättä. Ja hei, jos tiedät Chingiskaan laulu, niin pistää videon tykkäys ja tilaa ihmeessä kanava tosta alta, jos oot vielä uusi täällä. Plus, jos pelivideot kiinnostaa, tsekkaa mun pelikanava Snipux Plays, linkki on totta kai videon kuvauksessa kuten aina. Ja ei muuta kuin pidemmittä puheitta, otetaan rento asento ja koelaulut pyörimään tästä. Kuinkahan nopea seuraavan sankarin visiitti on? Oi. Okei, tää lupaa helvetin huono. Oliko sulla tänä aamuna niin kuin siis sonnustautuessa? Se on kyllä mun lempituomari, ei siinä, mutta siltikin. Anna nyt vähän ees armoa, että sä voi heti kun aie tulee sisälle heittää tollasta. Siinä menee itseluottamus heti silleen niin kuin fiu, tippuu tonne jonnekin pohjamuteen. Uniformu on semmonen olo, että toimiikohan tää vitsi vielä? En oo oikeastaan ajatellut, että toimiiko tämä kuinka, mutta tota noin, niin ei se tarkoita, että jos ihminen heittäytyy, että se olisi jotenkin niin kuin pelle tai friikki. Mikko toi on kyllä ihan totta. On kokenut esiintyjä. Siihen mä pyrin viihdyttämään ihmisiä. Että se on kiva, että jos voi tarjota ihmiselle jonkun sellaisen kivan hetken elämässä. Siitä tulee itselläkin hyvä olos. Mikäs sun rooliaamun nimi on? Mä oon Chingis Khanina. No niin, sieltä se Chingis Khan tulikin sit niinku, veikkasinkin tosta otsikosta ja nimittäin, no, siinä lukee Chingis Khan, niin aika hyvä veikkaus, eikö vain? Mutta ränkätkö tämän outfit 1-10? Mun mielestä on vähintäänkin 9.5/10. En aina ihan 10, koska aina voi parantaa, mutta siltikin. Tähän on nähty vaivaa ja arvostan kyllä tänään sitä. Sitä varten tämä rekvisiitta. No, ei sitä. Ei kun tulta vaan. Okei, jeps. Karakoru, mistä ajoi Pekingiin orillaan. Ha! Huh! Ha! Kiinalainen väki joutui paniikkiin torillaan. Ha! Ha! Ja erämaassa Kobin, hän totesi vain tän tappamisen jobin, kuin lahjaksain. Ja sitten, pojat, mennään Persiaan! Hu! Ha! Ching! Ching! Chingis Khan! Kaikki! Ai. Asenteella tää kyllä vetää. Edelleenkin arvostan sitä, mutta sieltä on Idols laulukilpailu, niin pakko myöntää. Eihän tää niinku lauluna ollut ehkä kovinkaan kaunis. Okei, mä en osaa laulaa ollenkaan, mutta mä en mene Idolsiin sen takia, just mä tiedän, että mä en osaa laulaa, ja sinne saa toki mennä muutenkin esiintymään, vaikka se laulaa, ei siinä mitään, mutta silleen niinku idoliksi tästä ei ehkä ihan ole tällä esityksellä kuitenkaan välttämättä, en halua tuomita liikaa, mutta asenne, että sitä täältä löytyy, ja sitä tarvitaan elämässä, joten ei mikään turha veikko. Reetu on, mitäs Reetu on, 63? Reetulle heittää vieläkin niinku 400 naista pikkuhousuja. Mikä sikäinen sä oot? 22. Ja kukaan ei heitä sulle pikkuhousuja. Ei, no on pieni hetki. Tässä ei ole. Okei, tässä on Olli Lindholm. Lepää rauhassa, mutta siitä huolimatta. Olihan toi vähän tuommoinen ehkä mautonkin heitto. Kaveri tulee tonne, vetää täysillä. Ja sit toinen lyttää ihan maanrakoon, niin kuin Jonekin tuossa alussa. Ajoi, niin kuin come on. Come on. Ei kun unohdetaan koko juttu. Ei kun kysyks. Kiitoksia. Joo, kiitos. Se lähti nopea. Hauskahan tämä oli. Musta tuntuu, että se vähän loukkaantui tosta kyllä. Ihan tosi hyvä. Ihana. Nauratti ihan hirveästi. Musta tuntuu, että toi vähän loukkaantui noista kommenteista. Ehkä vähän tavallaan syystä. Kaikki tää on Idols ja siellä voi tulla lokaa niskaan. Se pitää ottaa vastaan niin kuin se pitää ottaa, mutta ei kaikki kestä sitä välttämättä. Ja tuonne kommentit oli ehkä vähän silleen turhia, koska mun mielestä ei toi laulajan ollut mitenkään hyvä. Mutta siitä huolimatta veti asenteella ja vieläpä huikeen asun kanssa, joten come on, antakaa nyt edes pikkusen armoa tälle tyypille. I don't know what it is that made me love you so. I only know I never wanna mä en tiedä, haluan kuulla tätä loppuun asti ollenkaan. Ja tämä on taas yksi niistä syistä, miksi mulla on kuuloke vain toisessa korvassa, että lähtee kuulot vaan toisesta, jos on lähteäkseen, koska siis tän ääni, anteeksi nyt vaan, mutta ainakin mun korviin, ottakaa kuulokkeet, kuulkaa kuulokkeelle toi laulu, niin varmasti teillekin sattuu. Tai jos ei satu, niin ehkä te ette kuule kunnolla sitten. Okei, okay, jatketaan. Cause you started something, oh can't you see? That ever since we met you had a hold on me. It happens to be true. I only wanna be with you. Ei enempää. Paussi, laita se, lopeta. Lopeta. Please, matan pois, matan pois. Kiitos. Noniin, se loppu. Wow. Pikkuoraavat laulut. Rauhoitus, Snipux. Okei. Toi ei naurettanut.
enemmänkin itketti. Älä katso, älä lopeta kuuntelemista, haaste oli toi enemmän. Olisit kaksi mieleyhtyvää, joku Jenkkien laulukilpailu tai Kapi Hakasen studios Murfilevy äänitys. Okei. Okay. Hauskaa mulla kyllä oli, mutta siis mä en ihan saletti, että tota... Anteeksi nyt vaan, mutta Jone, sä näytä kyllä siltä, että sulla oli hauskaa. Kattokaa se ilme. Hauskaa mulla oli kyllä. Mulla oli tosi hauskaa. Oli hauskat juhlat, pidettiin siellä hauskaa. Oli ihan tosi hauskaa. Mut vaikka olisikin ollut hauskaa, niin siltikin. Kenellä on hauskaa, kun toi laulaa? Mulla ainakaan ei ollut. Mulla sattuu vaan korvat yksinkertaisesti. Mä sainaisin sua. Sulla on todella persoonallinen soundi. Ehkä ei ihan tota aines, mitä haet. Toni kohteli. Mun mielestä oli ihastut. Todella persoonallinen, mut ei ihan sitä kuitenkaan välttämättä. Mut hei. Ainakin toi on erilainen ääni. Tämä esitys kaiken kaikkiaan. Sitä se on. Se jotenkin sun persona ja ääni ja koko toi esitys oli yhtä. Mut nyt näyttää siltä, että tällä kertaa ei tullut sitä maailmanmenestystä ainakaan tän ohjelman. No, mutta kiitos käynnistä. Yeah. Kiitos. Hei. No, hei. Tämä ei kyllä itsekään ainakaan loukkaantunut. Hän tiesi itsekin varmaan, että sattuu korviin. Ja niin sattuu varmaan munkin puhuminen, joten ei siinä mitään, mutta siis tota noin, niin näin. Mutta noi tuomari kyllä tässä kiersi hyvin tosi persoonallinen ääni ja niin kuin kiva persoona, mutta ei ehkä se ääni kuitenkaan riittänyt ihan loppujen lopuksi sitten. Kun taas tuossa äskeisessä klipissä ne täysin vaan niin kuin lyttäisi ton äijän. Ennemmin tällainen palaute kuin mitä se edellinen mun mielestä helposti. Mitäs tämän näköinen mies on tänne eksynyt? Mä olen ollut intohimoinut tässä viime vuosina oikeastaan. Mä haluaisin olla semmoinen kaikkien rakastama artisti. Mä oon niin kuin karkeasti kuvautunut, että... Semmoinen moni osaaja oikeastaan. No niin. Tavoitteet onkin korkealla, että niin kuin kaikkien rakastama artisti. Onko sellaisia edes? Onko Suomessa tällaisia? Ehkä muutama on semmoinen, mitä käytössä kaikki niin kuin rakastaa, kukaan ei juurikaan vihaa. Mutta fakta on kuitenkin se, että kun suosio tulee, niin tulee myöskin niitä vihaajia. Joten nämä tavoitteet tällä tyypillä, moni osaaja ja kaikki, niin rima on korkealla. Nyt saa nähdä, että hyppääköhän se riman yli vai jääkö se riman alitukseksi selkeästi. Mihin Santtu pystyy? Tulee? Tämmönen perusjantteri Joensuusta. Perusjantteri Joensuusta? Kyllä. Takapiska on pikkusen niinku muodista hävinnyt, mutta mä eikä sillä pyssyä vielä, kun lähisenpäri myös se kasvattaa. Respect! Pikkusen poikkeava tyyli edusta. Yes. Herra on hyvä. Kiitoksia. Kaksi vanhaa puuta sateen pieksämä, katsoo kevääseen, seisoo erillään, ja kestää joka tuulen ja sään. Kiitos. Kiitos. Niinä kesken tulla. Se oli lyhyt. Mutta tuolla takatukallahan se onnistuu. Yeah. Mullahan on sydämessäni tietysti niin kuin aina paikka kaikkia väärin ymmärrettyjä kohtaan, mutta tulkinta jäi vielä hiukkasen puolitiehen. Mun mielestä siis, tää oli näistä paras laulaja ihan helposti. Siis laulu paremmin kuin minä, ihan... Voin sanoa, se ei toki merkkaa mitään vielä, mutta siltikin. Mielestäni ei toi ollut niin paha. Okei, tää oli tosi eleetön laulaja. Niin kuin kädet tossa tikku suorana, seisoi kuin tatti ja niin kuin silmät käy tyyliin värähtänyt. Ja se on vähän huono laulaja, että niin kuin heittäydy ollenkaan tohon meininkiin. Kädet ei heilu eikä mitään tapahdu oikeastaan. Mutta puhtaasti lauluääni, niin ei tämmöistä ollut niin paha. Okei, toi mikään niin kuin supertähti ehkä ole, tai edes tähtikään niin kuin ton elekielen perusteella, mutta siitä huolimatta... Tässä olisi myös vähän potentiaalia. Vähän kuin vaan heittäytyisi enemmän tuohon esitykseen mukaan, niin toi on tämmönen niin kuin hiomaton timantti, mutta Jone ei oikein tykännyt. Kiitos, kyllä. Hyvä jatkaa. Okei, ei päästy sitten jatkoon, vaikka mä olisin ehkäpä voinut päästääkin. Vähän 50-50. Ei toi, kuunnellaan vielä kerran toi laulu, koska siis mun mielestä tää ei ollut mitenkään huono. Huono varsinaisesti ainakaan, ei mikään niin kuin ehkä naurettava esitys missään nimessä. Katso kevääseen, seisoo erillään, ja kestää joka tuulen ja sään. No ei se ehkä spesiaali ollut, mutta silleen, ei tää ollut mielestäni huono missään nimessä. Mikä on teidän ämpiä? Jatkoon, ei jatkoon, pistä ihmeessä kommentteihin. Ei tällä erää. Ei tällä erää. Ei tällä erää. Se tulee alueen jäsentä. Noniin, se oli siinä. Ei tällä erää tosissaankaan päässyt kukaan näistä jatkoon. Paras laulaja oli tää viimeinen mun mielestä. Paras ehkä silleen niinku heittäytyvä persona oli tää eka helposti. Ja sit tää keskimmäinen tyyppi. Se oli, no anteeksi vaan, mutta ärsyttävin, koska kuulohan tässä meni. Et mä menen tästä lääkärillä seuraavaksi tsekkaamaan kuuloa, että niinku, kuulenko tää oikealla korvalla enää ollenkaan, koska mä en tiedä totta puhuen. Mä testaan, sulen tän korvan.
En mä kuule mitään. En kuule yhtään mitään. Katsokaa, mä uhrautan teidän vuoksi. Menetän kuuloni näitten haasteiden takia. Miettikää mitä uhrautumista. Tää oli kuitenkin tässä tällä kertaa. Pistä meissä kommentteihin. Nauratko kertaakaan vai et? Meitsi feilas, koska se heti Jonen aloitus tohon videoon, niin mitä se niinku tuli täysin puskista. Mut hei, jos pidit, droppaa ihmeessä tykkäys ja tilaa ihmeessä kanava tosta, tai jos oot vielä uusi täällä, se olisi kuitenkin ensi video siihen asti. Se olisi heipä hei.